Musta helmi vie meidät ranskalaisen teatterin kultakauteen, jossa traagiset tapahtumat kietoutuvat salaisuuksiin ja romantiikkaan. Tarina alkaa naisen elämän käänteistä, jotka muuttuvat ratkaisevalla hetkellä. Ja pian olemme keskellä dramaattista seikkailua, jossa ei ole paluuta. Sardou vie lukijan jännittävään maailmaan, jossa valheet ja totuus limittyvät toisiinsa ja jonka loppu yllättää kaikkia. Chapter 1. Ukonilma. Kun Amsterdamissa sataa, niin sataa perinpohjaisesti, ja kun ukkonen jyrisee, niin jyrisee perinpohjaisesti. Sitä mieltä oli ainakin ystäväni. Balthasar van der Lys. Kiiruhtaessaan eräänä kesäiltana hämärän tullessa. Pitkin Amstelnia ehtiäkseen kotiin ennen rajuilman puhkeamista. Pahaksi onneksi oli Zuider sieltä päin puhaltava tuuli häntä nopeampi. Vinha myrskynpuuska täytti äkkiä rantakadun, pudisteli ikkunanluukku ja kiskoi. Irti ilmoituskilpiä, käänteli ja väänteli tuuliviirejä sinne ja tänne. Kukkaruukkuja, kattotiiliä, juorupeilejä lakaisi myrsky mukanaan ja vei yhdessä mylläkässä niiden kanssa. Kanavaan myöskin Balthasarin hatun, jonka omistajalla oli täysi työ pysyttelehdä sitä seuraamasta, ja äkkiä alkoi ukkonen jylistä sateen syöksähtäessä tulvana pilvistä. Balthasar tuli läpimääräksi ja rupesi rientämään eteenpäin entistä nopeammin. Saavuttuaan lastenkodille saakka hän kuitenkin muisti, että ukonilmalla juokseminen saattoi olla vaarallista. Salamat seurasivat toisiaan väliajoitta, jyrisi ja järisi. Onnettomuus voi helposti tapahtua. Tämä ajatus säikähdytti häntä siihen määrin, että hän syöksyi suinpäin läheisen myymälän edessä olevan katosverhon alle ja joutui suoraan erään henkilön, muutaman aivan tyynenä tuolillaan, istuvan herran syliin, ja kävi ilmi, ettei tämä herra ollut kukaan sen vähempi kuin meidän yhteen. Ystävämme Cornelius Pump, joka, kuten voin vakuuttaa, oli kaupungin oppinein mies. Ei, mutta katsos. Cornelius, mitä ihmettä varten istut siinä, sanoi Balthasar pudistellen itseään. No, huudahti Cornelius huolestuneen. Pysy hetkinen hiljaa. Sinähän voit taittaa leijani langat. Balthasar katsahti taaksensa luullen ystävän tekevän pilaa hänestä. Hämmästyksekseen hän silloin huomasi tämän aivan vakavana vetävän alas kauneinta paperileijaa, minkä Amsterdam on milloinkaan nähnyt taivaallaan liehuvan. Tuo suuremmoinen lelu ui ilmassa tavattoman korkealla kanavan yläpuolella, ja näytti vain vastahakoisesti laskeutuvan takaisin maata kohden. Cornelius veti, paperileija veti, ja tuuli, joka oli hyvin huvitettu heidän pikkukiistastaan, teki kaikkensa saadakseen asian vielä sotkuisemmaksi. Ihmeellisintä kaikessa oli kuitenkin leijan pyrstö, joka oli 2 kertaa niin pitkä kuin tavallisella leijalla ja johon oli kiinnitetty lukemattomia pieniä paperiliuskoja. Mitä hassutusta se on, että leikit paperileijalla tämmöisessä ilmassa, huudahti Balthasar vihdoin. En minä leiki paperileijoilla, tyhmyri, vastasi Cornelius säälivästi. Hymyillen, minä totean, että typpihappoa on sähköisissä pilvissä. Sen todistavat oppinut mies vaikeni hetkeksi ja kävi kiinni nyt täydellisesti voitetuksi antautuneeseen leijaan. Mutta katsahdettuaan pyrstöä koristaviin pikkupaperiliuskareihin hän jatkoi, sen todistavat nämä pienet lakmuspaperiliuskat, jotka, niin kuin näet, ovat tulleet punaisiksi, vai niin, vastasi Balthasar hymyille. Hiukan ylimielisesti, niin kuin ainakin asioihin perehtymätön, joka ei ymmärrä näitä tieteen lapsellisuuksia. Vai niin, sä teet tutkimuksia, hyvin valittu hetki, niinpä luulisin, vastasi Cornelius luontevasti. Ja millainen havaintopaikka, katso ympärillesi. Ei yhtään taloa lähellä, uhkea taivaan ranta, 10 ukkosen johdatinta näkyvissä ja koko taivas liekkeenä. Olen vaaninut tätä rajuilmaa pitkät ajat ja päättänyt tulla tänne katsomaan sitä läheltä. Raju räjähdys keskeytti hänen sanansa. Jatka sinä vain, puhui Cornelius edelleen. Jyrise ja järise niin paljon kuin haluat. Nyt sinä kuitenkin olet nähtävissä, niin minä tunnen sinun tekosi. Mitä sinä oikeastaan pidät niin mielenkiintoisena, sanoi Balthasar, joka seisoi jalat katuojasta tulvivassa vedessä eikä ollut laisinkaan hyvällä tuulella. Mies parka, sanoi Cornelius säälivästi hymyillen, sano minulle mikä tuo on. Se on salama, sanoi Balthasar aivan häikäistyneenä. Niin kyllä, mutta mitä lajia? Sitä lajia kuin salamat tavallisesti ovat. Sinä et ymmärrä mitä tarkoitan, jatkoi Cornelius. On ero salaman ja salaman välillä. On olemassa ensiluokan salamoita, jotka muodostavat valkoisen, purppuravivahteisen, tai punasinervää valoa hohtavan, jyrkkärajaisen ja hyvin selvän murtoviivan. Sitten toisen luokan salamoita, leimahtavia, usein punaloistoisia, valokeskuksia, jotka toisinaan leviävät yli koko taivaan rannan. Ja vihdoin 3. luokan salamoita, vyöryviä, ponnahtavia, kimmoisia, muodoltaan usein pallomaisia, mutta ovatko ne tosiaankin pyöreitä vai onko se vain näköhäiriötä? Juuri tämä kysymys ei pitkään aikaan ole suonut minulle mitään rauhaa. Sinä voit tosin sanoa minulle, että tulipallosta ovat tarkkoja havaintoja tehneet.
Howard Schubler Camps, minä en sano niin mitään, vastasi Balthasar. Katsos vain, kuinka vesi nousee. Mieluummin lähtisin tästä. Odota minua, sanoi Cornelius. Kun olen nähnyt pallonmuotoisen salamani, hiisi minut vieköön, jos sen tee. Kotiini on vain muutama askel niin, että uskallan yrittää. Jos tahdot hauskan takkavalkean, hyvän illallisen, lämpimän vuoteen ja lampun, tulipallosi asemasta, niin sen voit saada kodissani, tuletko? Odota hiukan, salamani ei voi viipyä kauaa. Balthasar ei vastannut, ja aikoi juuri rientää kadulle, kun äkkiä kamala, kuparinpunainen salama halkaisi pilven, lyöden maahan vain muutaman 100 jalan päässä. Samalla kuului pelottava jyrähdys. Ilmanpaine oli niin kova, että Balthasar horjui ja oli kaatumaisillaan. Se oli kieltämättä pallonmuotoinen, sanoi Cornelius. Tällä kertaa näin sen selvästi. Nyt voimme syödä illallista. Balthasar oli aivan häikäistynyt ja hämmentynyt. Salama iski lähelle taloani, huudahti hän. Ei, vastasi Cornelius. Se iski juutalaiskortteeriin. Mutta kuuntelematta hänen puhettaan Balthasar alkoi vaarasta välittämättä juosta eteenpäin pitkin katua, ja Cornelius kokosi pienet paperiliuskansat, nosti tuolin päänsä päälle ja kiiruhti hänen jäljessään huolimatta sateesta, joka virtasi kaksinkertaistuneella voimalla. Tullessaan Zwanenburger kadulle, jonka varrella hän asui, tunsi ystäväni Balthasar itsensä täysin tyyneksi. Tulen lieskat eivät valaisseet katua ja talo oli yhä paikallaan. Yhdellä hyppäyksellä hän oli eteisen portailla ja kolkutti 2-3 kertaa käskevästi ovelle. Siitä huolimatta ei kukaan rientänyt avaamaan niin, että Cornelius saavutti hänet. Balthasar kolkutti kaikin voimin. Mikä kumma Kristianea vaivaa, kun hän ei avaa? Vihdoin Kristiane kuitenkin tuli. Hän oli kalmankalpea. Hänen kätensä vapisivat ja hän saattoi tuskin puhua. Herra Balthasar, sanoi hän, kuulitteko kuinka ukkonen jyrisi? Kuulin kyllä, mutta sinut se kai teki kuuroksi, vastasi Balthasar ja riensi sisälle. Pidähän nyt kiirettä, tyttöseni, me tahdomme kuivat vaatteet, loimuavan takkavalkean ja sitten illallista. Yhdellä ainoalla hyppäyksellä hän suoriutui portaiden 4-5 askelmasta työnsi suureen saliin vievän oven auki ja vaipui helpotuksesta huohtaen nojatuoliinsa. Cornelius tuli jäljessä tuoleineen, chapter 2. Naimahankkeet. Tuntia myöhemmin olivat ystävykset lopettaneet illallisateriansa ja istuivat käsivarrella. Pöydällä välittämättä vähintäkään rajuilmasta, joka ulvoi ja lotisi ulkona. Tämän päivän ihanin hetki, sanoi Cornelius. Pullo hyvää valkoista kurassauta, suloinen takkavalkea, oivallinen sikari ja hyvä ystävä juttelutoverina, voiko parempaa pyytää. Tai mitä sanoo Kristiane? Kristiane kävi huoneessa silloin tällöin. Hän pani pöydälle raskaan savikulhon ja pari vanhanaikaista, ohutjalkaista pikaria. Kun Cornelius lausui hänen nimensä, niin hän punastui, mutta ei vastannut mitään. Säikähdyksestään hän yhä vielä vapisi. Kristiane on jo aika, että sen sanon oli nuori tyttö, joka armeliaisuudesta oli kasvatettu Balthasarin kodissa, ja minä pyydän saada kertoa hänen tarinansa. Teen sen niin vähin, sanoi, että ette ehdi tulla kärsimättömiksi. Kun rouva van der Lys, Balthasarin äiti, vähän jälkeen miehensä kuolema, oli eräänä päivänä messussa, tunsi hän pukunsa koskettavan. Ajatellen, että joku kenties tahtoi päästä käsiksi hänen kukkaroonsa, hän odotti suotuisaa hetkeä ja tarttui varkaan käteen sen juuri ollessa työssään. Se oli pikkutytön käsi, aivan hento ja soma ja hieno. Tuon hyvän rouvan silmiin nousivat kyyneleet, kun hän näki pienet enkelin kätöset, jotka jo olivat niin valmiit tekemään pahaa. Hänen ensi mielijohteensa oli, että hän sallii lapsen säälistä mennä tiehensä, toinen, että hän armeliaisuudesta pitää sen luonansa. Ja niin hän tekikin, tuo jalo nainen. Hän vei kotiinsa pikku Kristianen, joka itki ja pelkäsi, että hänen tätinsä lyö häntä. Rouva van der Lys lohdutti häntä, sai hänet puhumaan ja onnistui saamaan kylliksi selville ymmärtääkseen, että lapsen vanhemmat olivat kuuluneet markkinoilta toisille kierteleviin mustalaisjoukkioihin, että pikkutyttöstä oli hänen varhaisimmasta lapsuudestaan saakka opetettu nuoralla tanssijaksi, että isä oli jotakin voimannäytettä suorittaessaan saanut surmaniskun, että äiti oli kuollut hätään ja puutteeseen, ja vihdoin, että täti oli syöjätär, joka pahoinpiteli pikkutyttöä, ja siihen saakka oli opettanut häntä varastamaan. En tiedä, tunsitteko rouva van der Lysiä, mutta hän oli yhtä hyvä nainen kuin hänen poikansa on kelpo mies. Hän piti lapsen luonaan, eikä täti, kuten hyvin saattaa ymmärtää, näyttäytynyt. Hän kasvatti hänet, opetti hänet lukemaan, kirjoittamaan ja laskemaan, ja tytöstä tuli pian oikein esimerkiksi kelpaavan sävyisän lempeä järjestystä harrastava. Ja miten oivallinen emäntä hänestä sukeutuikaan. Kun tuo vanha nainen kuoli, sai hän ainakin tuntea tyydytystä voidessaan jättää jälkeensä pojalleen, paitsi kilttiä. Gudulea, keittäjätärtä, joka oli kuuro ja alkoi jo käydä vanhuuttaan hieman raihnaiseksi reippaan ja valppaan. 15-vuotiaan tytön, joka ei milloinkaan antaisi Balthasarin takkavalkean sammua eikä hänen päivällisensä jäähtyä, ja joka tiesi, mistä hienot pöytäliinat ja kauniit hopeakalut otettiin,
juhlapäivinä käytettäviksi. Sitä paitsi hän oli kohtelias, miellyttävä, lempeä ja suloinen. Sitä mieltä oli ainakin Kornelius, joka hänen silmissään oli keksinyt paljon mielenkiintoisempia salamoita kuin nuo 3. luokan salamat, mutta vaiti, enpä tahdo puhua sivusuun. Voin joka tapauksessa lisätä, että Kristiane otti hyvin vastaan Korneliuksen ja että tämä lainasi hänelle hyviä kirjoja. Nuori mies antoi suuremman arvon Kristianen kaltaiselle kodin toimissa taitavalle nuorelle tytölle kuin kaupungin kaikille kauniille nukille, jotka usein eivät kelvanneet mihinkään. Mutta tänä iltana näytti siltä kuin rajuilma olisi herpauttanut hänen kielensä. Hän oli kieltäytynyt istuutumasta pöytään ystävysten kanssa, joita varten se oli tavanmukaisesti katettu, kulki ulos ja sisään, kuunteli vain puolella korvalla mitä sanottiin, vastasi päin seiniä, ja teki ristinmerkin joka kerta kun salamoi. Baltasarin kääntyessä hetkistä myöhemmin hän oli kadonnut, ja Baltasar arveli hänen menneen yölevolleen. Jonkun hetken kuluttua hän kävi kuuntelemassa Kristianen huoneen ovella. Huone oli suuren salin vieressä ja samansuuntainen kuin työhuone. Kun hän ei mitään kuullut, niin hän oli vakuutettu siitä, että tyttö oli jo nukkunut ja palasi piippuaan täyttäen paikalleen Korneliuksen rinnalle, mikä hänen on tänä iltana. Kysyi tämä viitaten tytön huoneeseen päin, rajuilman vaikutusta, vastasi Balthasar. Naiset peljästyvät niin helposti, jollei niin olisi, rakas Balthasar, vastasi Kornelius, niin ei meillä olisi sanomattoman suurta iloa saada suojella heitä kuten lapsia, erittäinkin häntä, joka on niin viehkeä ja hauras. En voi katsoa häntä saamatta kyyneliä silmiini, hänessä on jotain niin lempeätä, niin hyvää, niin suloista. Ah, mikä ihastuttava lapsi, vai niin? Mestari Kornelius, sanoi Baltasar hymyillen. Luulenpa, että iloitset hänestä yhtä paljon kuin ukonilmasta. Se on niin erilaista. Sopersi Kornelius ja punastui hiukan. Tietysti, vastasi Baltasar ja purskahti nauruun, tarttuen samalla sydämellisesti ystävänsä käsiin. Kuulehan, lisäsi hän hymyillen viehättävää, suoraan sydämestä tulevaa hymyään, joka teki kaikki. Ehdottomasti hänen ystävikseen, luuletko todellakin, etten tiedä mitä täällä tapahtuu? Sinä et huvittele vain laskemalla paperileijoja lentämään Amstelnin yläpuolelle, sinä suuri lapsi. Sinä olet myöskin pallosilla Kristianen kanssa, ja teidän molemmat pikkusydämenne ovat palloina. Mitä tarkoitat? Änkytti oppinut hämmentyneenä. Mutta, rakas Kornelius, jo 3 kuukautta olet tullut tänne säännöllisesti 2 päivässä. Kello 12 mennessäsi luennollesi eläintieteelliseen puutarhaan ja kello 4. Sieltä palatessasi, etkä suinkaan tahdo uskotella minulle, että minun kauniit silmäni. Ne vain sua tänne vetää, se on suorin tie, koki Kornelius kainosti huomauttaa. Niin, rakkauden onneen, mutta, kuule nyt, jatkoi Baltasar häntä. Kuuntelematta, haastelkaamme hiukan järkeä. Kristiane ei ole mikään tavallinen tyttö. Hän on hienotunteinen, hänellä on viisas pikkupää, ja kylliksi ymmärrystä ihaillakseen sinun kaltaistasi kirjatoukkaa. Sinä puristat hänen käsiään, näytät olevasi levoton hänen terveydestään, lainaat hänelle kirjoja, jotka hän ahmien lukee. Hänen puvussaan oleva tahra antaa aiheen pieneen kemian oppituntiin kukkaruukku. Luonnonhistorian luentoon ja kissa vertailevan anatomian kurssiin hän kuuntelee jännittyneenä, silmät suurina. Ja sinä luulet, ettei rakkaus tule leikkimme mukaan, kun opettaja on 5/3 ja oppilas 18-vuotias. Noni, minä rakastan häntä, vastasi Kornelius päättäväisesti. Mitä aiot tehdä sille asialle? Entä sinä itse? Mennä hänen kanssaan naimisiin. Mutta sano se sitten hänelle. Sanon tietysti. Tule siis ja salli, että syleilen sinua, huudahti Baltasar, ja eläköön ilo. Minäkin aion mennä naimisiin. Oho, lausui hämmästynyt Kornelius hitaasti. Niin, minä aion mennä naimisiin, jatkoi Baltasar rakastuneen koko innolla, ja minä menen naimisiin neiti Susannevan mielisin, pankkiirin tyttären kanssa. Kornelius teki liikkeen, jonka voisi kuvata ihailevalla huudahduksella, no, vie san. Baltasar jatkoi, tiedä Kornelius, että olen rakastanut häntä 6 vuotta, rakastanut intohimoisesti, mutta neiti Susanne, joka nyt on suuren pankkiirin tunnustettu tytär, oli silloin vain hänen avioton lapsensa. Hänen äitinsä oli niin köyhä, että he molemmat kävivät meillä neulomassa. Muistatko hänet? Mutta jos olisin siihen aikaan uskaltanut avoimesti sanoa, tämä on minun vaimoni, olisi siitä syntynyt aika melusuvussani. Sanoin sen vuoksi itselleni, myöhemmin, ja nyt se myöhemmin on tullut. Eräänä kauniina päivänä tultiin Susannea ja hänen äitiään vaunuilla hakemaan, ja sitä mentiin. Van Mielis, suuri egoisti, joka ei koskaan ollut tahtonut nähdä tytärtään, oli sattumalta kohdannut hänet. Hän oli tullut liikutetuksi, saanut oman tunnon vaivoja, niin hän itse sanoo. Mutta minä luulen, että hän aivan yksinkertaisesti tarvitsi jonkun hoitamaan leiniään. Olkoonpa nyt syy mikä tahansa, lopun tiedät yhtä hyvin kuin minäkin. Hän kuoli toissa talvena ja jätti tyttärelleen omaisuuden, joka on tämän kaupungin suurimpia. Suurin,
sanoi Cornelius vakavasti. No, niin sepä juuri asias harmillista olikin, Cornelius, ja se esti minua menemästä Susanneni luokse. Hän oli liian rikas, en uskaltanut mennä häntä tervehtimään. Olisi näyttänyt siltä, kuin olisin tullut rahojen tähden. Et voi ajatellakaan, miten suuri joukko nuoria miehiä tahtoi nyt mennä hänen kanssansa naimisiin. Ensi kerran kohtasin hänet sen jälkeen, kuin onni oli alkanut hänelle hymyillä eläintieteellisessä puutarhassa. Hänen ympärillään oli puolisen tusinaa kaikenikäisiä ritareita, ja kuinka kohteliaita he olivatkaan, kuinka avuliaita. En olisi koskaan rohjennut mennä hänen luoksensa. On myönnettävä, että hän se lähestyi minua. No, herra Baltasar, sanoi hän, oletteko unohtanut vanhat ystävienne, minä takerruin kohteliaisuuksiin. Toiset nauroivat minulle salaa. Mut kun hän tarttui käsivarteeni ja kun hänen äitinsä kutsui minut heidän luoksensa päivälliselle, niin eivät he ensinkään nauraneet, nuo toiset, joita ei kutsuttu, ja minä vietin illan heidän luonansa. Oh, hyvä Jumala, kuinka ihana ilta. Ja sitten, kysyi Cornelius, ja sitten jätin häntä tuskin milloinkaan. Minä rakastin häntä hulluuteen saakka, mutta en olisi koskaan sanonut sitä hänelle. Hänen äitinsä se sai minut puhumaan, kelpo nainen, joka pitää minusta. Siksi, että olin hänelle kohtelias hänen köyhänä ollessaan. Tässä muuana päivänä, kun hän saattoi minua eteiseen, hän sanoi minulle, mutta puhukaahan toki tyttäreni kanssa, herra Baltasar. Te olette enemmän arvoinen kuin kaikki nuo muut yhteensä, ja minä olisin onnellinen, jos saisin sanoa teitä pojakseni. Näetkös, se ratkaisi asian. Rohkaisin mieleni, ja illalla, jäädessäni hetkiseksi yksin Susannen kanssa, sanoin hänelle tuon tärkeän sanan. Näytti kyllä siltä, kuin hän olisi sitä odottanut, mutta se ei estänyt häntä olemasta yhtä liikutettu kuin minäkin. Hän punastui, mutta katsoi minun kuitenkin. Hän katsoi aina sieluni sisimpään saakka, siksi kunnes en enää tietänyt, seisoinko päälläni vai jaloillani. Vihdoin hän virkkoi, Balthasar, ette saa pahastua siitä, mitä nyt aion sanoa teille, mutta sen jälkeen kun tulin rikkaaksi, olen ollut hyvin onneton. En voi enää erottaa toisistaan niitä, jotka minua rakastavat, ja niitä, jotka ei rakasta minua. Mulle osoittavat kunnioitustaan niin monet, että epäilen kaikkia, ja mieluummin heittäisin koko omaisuuteni Amstelliin kuin menisin naimisiin. Sellaisen miehen kanssa, jota epäilisin alhaisten laskelmain teosta. Neiti, ymmärrät, että jouduin mielenliikutuksen valtaan. Mutta hän jatkoi, tiedän kyllä, että te, herra Baltasar, ette kuulu heihin. Se olisi liian surullista, mutta se ei riitä. Saatte kuulla unelmani. Tahtoisin mennä naimisiin miehen kanssa, joka on rakastanut minua silloin, kun olin vielä köyhä. Tuntisin itseni varmaksi sen miehen rakkaudesta, ja minä rakastaisin puolestani häntä yhtä hartaasti. Mutta, neiti, huudahdin, minä olen se mies. Olen rakastanut teitä 6 vuotta, ja vaikka en ole uskaltanut sitä koskaan teille sanoa, on teidän täytynyt se huomata. Hän vastasi minulle aivan hiljaa, niin, kenties, ja hän katsoi minua. Yhä niin omituisesti, huomasin aivan hyvin, ettei hän parempaa pyytänyt, kuin että voisi uskoa minua, ja ettei hän sitä uskaltanut tehdä. Kuulkaa, minua, jatkoi hän. Te voisitte saada minut varmaksi rakkaudestanne. Muistatteko erään kesäpäivän, jolloin minä ja äitini olimme teillä neulomassa? Puutarhaan tuli kukkaslähetys. Sen muistan aivan hyvin, neiti, ne olivat kämmeköitä. Niin, ja minä sain tulla kanssanne katsomaan niitä. Siinä oli muodoltaan mitä erilaisimpia, niin omituisia kukkia. Muutamat olivat perhosen, muutamat ampiaisen näköisiä. Yksi taas muistutti miltei ihmisen kasvoja, mutta erittäinkin yksi kukka oli kaikkia muita kauniimpi, ja 10 samasta juuresta kasvavan kukan joukossa ei ollut ainoatakaan sen näköistä. Se oli kuin ruusunvärinen pikku sydän, 2 pientä sinistä siipeä kummallakin puolen. En ole koskaan nähnyt mitään niin kaunista. Ja sitten, antakaa mun kertoa jatko, neiti. Ja sitten, kun me molemmat kumarruimme katsomaan kukkaa, en tiedä miten se tapahtui, mutta teidän hiuksenne sattuivat hiukan koskettamaan minun hiuksiani. Teitte nopean liikkeen vetäytyäksenne syrjään ja silloin osuitte kiskaisemaan irti kukan, josta piditte kiinni paremmin nähdäksenne sen. Voi vieläkin nähdä teidän seisovan siinä valmiina purskahtamaan itkuun ja pyytämään minulta anteeksi. Silloin tuli äitinne ikkunaan ja huusi teitä. Ja minä, mitä te teitte? Minä otin taittuneen kukan maasta. Otitteko sen maasta? Ja kätkin sen muistoksi tuosta lyhyestä ihanasta hetkestä. Oletteko kätkenyt sen? Mitä suurimmalla huolella, neiti, ja voin näyttää sen teille milloin tahdotte. Olisitpa nähnyt Susannen sillä hetkellä. Se ei ollut enää hän, ei, se oli uusi Susanne, jos mahdollista sadoin verroin. Kauniimpi, hänen silmänsä säikkyivät, hänen kasvonsa loistivat. Hän ojensi minulle molemmat kätensä niin hurmaavalla liikkeellä, ettei enkelikään olisi osannut sellaista tehdä. Vain sen tahdoin tietää, ystäväni, sanoi hän. Ja minä olen hyvin onnellinen. Kun
kukan talteen muistoksi minusta, niin varmaan rakastitte minua. Jo silloin, ja kun teillä on se vielä, niin rakastatte mua yhä edelleen. Tuokaa se mukananne tänne huomenna, tuo pieni kukka sinisine siipineen. Rakkaampaa lahjaa ette häissäni voisi antaa minulle. Oh, Cornelius! Vakuutan sinulle, että olin pyörtyä. Kun kuulin sanat häät ja lahja, minä nousin ja olisin varmaankin tehnyt jotain hullua, ellei hänen äitinsä olisi tullut sisälle juuri silloin. Syleilin tuota hyvää naista ja suutelin hänen tyttärensä poskia vähintään 10 kertaa. Se tyynnytti minua jonkun verran. Otin hattuni ja riensin juosten pois, toivoen saavani jo tänään jättää Susannelle pienen kukkamme, mutta tämä kirottu rajuilma teki aikomukseni tyhjäksi, minä saan odottaa onneani huomiseen saakka. Nyt olet kuullut koko jutun. Paratiisin kaikkien pyhimysten nimessä, huudahti Cornelius ja heittäytyi hänen syliinsä, 2 häät samalla kertaa. Ja aivan kuten pienet katupojat kirkon portailla, hän alkoi heittää lakkiaan ilmaan ja huutaa, eläkööt häät, eläköön Morsius pari, eläköön rouva Balthasar, eläköön rouva Cornelius, eläkööt kaikki pienet Vanderlysit, eläkööt kaikki pikkupampit, hiljaa, sanoi Balthasar nauraen. Sinä herätät Kristianen, sanoi Cornelius ja hiljensi ääntää. Emme saa herättää Kristiania. Näytä mulle sinisiipinen kukkasi, että saan ihailla sitä, se on pienessä rautalippaassa. Piirongissani, sanoi Balthasar, äitini kaikkien korujen joukossa. Olen pannut sen pieneen lasimedaljonkiin, jonka olen reunustuttanut kullalla ja mustilla helmillä. Katsoin sitä viimeksi tänä aamuna. Se on ihastuttava, saatpa nähdä. Hän otti lampun käteensä, veti avainkimpun taskustaan ja avasi työhuoneensa oven. Heti sen jälkeen Cornelius kuuli hänen huudahtavan tuskaisesti. Hän nousi paikaltaan, Balthasar näkyi taas oviaukossa, kasvoiltaan aivan kalpeana. Cornelius, Jumala, sammalsi hän. Mitä on tapahtunut? Huudahti ystävä kauhistuneena. Jumalani, tule, katso. Ja Balthasar nosti lamppua, jotta valo paremmin lankeaisi huoneen perälle. Chapter 3. Murtovarkaus. Se, mitä Cornelius näki, osoitti ystävän huudahdukseen olleen kylläkin syytä. Lattia oli ihan täynnänsä kaikenlaatuisia papereita. Ne olivat lähtöisin 2 rikkirevitystä, viheliäisestä päällyksestä, jotka oli siepattu hyllyltä ja nyt olivat räsyisinä matolla. Niiden vieressä samaten aukaistuna teräslukostaan huolimatta oli suuri nahkasalkku, jossa Balthasar säilytti kirjeenvaihtoaan. Se oli tyhjä, ja kirjeet, joita oli 200 kappaletta, olivat hajallaan kaikkialla huoneessa, mutta se ei ollut kuitenkaan pahinta. Silmiensä edessä kaikki tämä hävitys, jonka laajuutta hän ei vielä ollut tajunnut. Balthasar ajatteli ensimmäiseksi piironkia. Sen rautalukon vastustusvoima oli kuitenkin ollut suurempi kuin salkun lukon, ja salpa oli yhä vielä kiinni sinkilässä. Sen sijaan oli laskulevy pahoin runneltu. Lukon ympärillä oleva osa oli kokonaan, aivan kirjaimellisesti rikki hakattu, pois kaavittu, muruiksi jauhettu. Ja itse lukko riippui irrallaan ja oli aivan surkean näköinen, katkottuinen ja käyristyneinen ruuveneen. Kaarteinen, liikkuva laskulevy oli avattu niin paljon, että käden saattoi pistää sisään ja tutkia kaikki laatikot ynnä lokerot. Mutta merkillisintä on se, mikä nyt seuraa. Useimmat laatikoista, jotka laskulevyn auettua olisi esteettömästi voinut ryöstää ja joissa oli arvokkaita papereita, oli jätetty silleen. Näytti melkein siltä, kun varas ei olisi välittänyt avatakaan niitä. Hänen koko huomionsa oli suuntautunut siihen laatikkoon, joka sisälsi kulta- ja hopearahoja, noin 1,500 tukaattia ja 200 floriinia, sekä sen pienen koruja sisältävän teräslippaan, josta Balthasar oli puhunut. Tämä laatikko oli vedetty auki ja oli niin tyhjä kuin olisi käännetty ylösalaisin. Kaikki olivat poissa, kulta, hopea, korut, jäljettömiin kadonneina, mutta tuskaisimmalta tuntui Balthasarista onnettomuus, kun hän otti pienen teräslippaan lattialta ja tuli vakuutetuksi siitä, että se todellakin oli tyhjä ja että medaljongi oli varastettu muiden tavarain mukana. Tämä hirveä menetys, joka koski hänen kovemmin kuin kaikki muu, saattoi hänet ensi lamaannuksen ohi mentyä täydellisen hulluuden puuskan valtaan. Hän avasi kiivaasti kadunpuolisen ikkunan ja alkoi huutaa kaikin voimin, ottakaa varas kiinni. Ja koko kaupunki olisi vanhan tapansa mukaan vastannut, tuli on irti, jollei muutamia rajuilman aikaan saamaa vahinkoa tutkimaan lähteneitä. Poliisikonstaapeleita olisi samassa sattunut kulkemaan ohitse. He kiiruhtivat lähemmäs ikkunaa, jossa Balthasar seisoi turhaan koettaen. Noitumalla ja viittilöimällä selittää, mitä oli tapahtunut. Herra Tricamp, konstaapelijoukon johtaja, ymmärsi kuitenkin hänen puhuvan varastetuista tavaroista ja lausuttuaan kehotuksen, että Balthasar oman etunsa vuoksi hiljentäisi hiukan ääntään, hän sijoitti 2 konstaapelia vartioimaan lähintä ympäristöä ja pyysi itse päästä sisään. Chapter 4. Poliisikomissaario. Portti avattiin äänettömästi. Herra Tricamp astui sisään varpaillaan
ja häntä seurasi 3. konstaapeli, jonka hän jätti alas eteiseen, antaen hänelle määräyksen, ettei hän saisi sallia kenenkään tulla sisään, eikä kenenkään mennä ulos. Kello lienee ollut noin 12 paikkeilla yöllä, koko kaupunki nukkui, ja talossa vallitsevasta hiljaisuudesta päätettiin, ettei hälinä ollut häirinnyt hiukan kuuroa Gudulea ja päivän mielenliikutusten uuvuttamaa kristianeja, vaan että he edelleen nukkuivat levollisesti. Mistä on oikeastaan kysymys? Sanoi herra Tricamp ääntänsä hiljentäen. Baltasar veti hänet mukanaan työhuoneeseensa ja näytti hänelle sanaakaan sanomatta siellä tapahtuneen hävityksen. Herra Tricamp oli lyhytkasvuinen, lihavahko, mutta vilkas ja vikkelä mies. Hän näytti iloiselta, hänen ilmeissään oli jotakin itseensä tyytyväistä. Selityksenä sillä oli hänen suuri arvonsa, tahtoi käydä hienosta, kaunopuheisesta, taidokkaasta. Muutoin liukas ja kykenevä mies, jossa ei ollut muuta vikaa kuin tavaton lyhytnäköisyys, mikä puutteellisuus on hänen ammatissaan. Erittäin kiusallinen, kun se näet pakotti hänet katsomaan kaikkea läheltä, eikä se ole aina paras keino nähdä hyvin. Hän aivan ilmeisesti hämmästyi, mutta kaikissa ammateissa on sääntönä, että yleisön edessä ei saa näyttää hämmästyneeltä, ja siksi hän tyytyi vain mutisemaan hyvin hyvä, ja silmäilemään ympärilleen kuin mies, joka täydellisesti vallitsee tilannetta. Näette itse, sammalsi Baltasar kuohuksissaan, näette itse, hyvin hyvä, sanoi herra Tricamp. Salkku on murrettu auki, piironkin murrettu auki, hyvin hyvä, oivallista, mitä tarkoitatte? Huudahti Baltasar. Rahat ovat poissa vai kuinka? Jatkoi herra Tricamp, kaikki rahat. Hyvä, ja korut ja minun medaljonkini. Hyvä, murtovarkaus asutussa talossa, erinomaista, ja ettekö epäile ketään, en ketään, sen parempi. Siten saamme koko kunnian asian selvittämisestä. Baltzar ja Cornelius katsoivat kummastuneena toisiaan, mutta herra Tricamp jatkoi levollisesti ja mistään välittämättä, tutkikaamme ovi. Baltasar näytti hänelle huoneen ainoan oven. Siinä oli kaunis vanhanaikuinen lukko, mestariteos, jollaisen vain harvoin nykyään näkee hyvässä Hollannissamme. Tricamp väänsi avainta pari kertaa. Lukko kääntyi helposti edes ja takaisin helakasti näpsähtäen. Hän veti avaimen pois reiästä ja näki ensi silmäyksellä, että tätä lukkoa ei voinut avata tavallisilla työkaluilla. Avain oli kaksinkertaisen apilanlehden muotoinen ja siihen kätkeytyi salaisuus, jonka hyvin harvat tunsivat. No, entä ikkuna? Sanoi herra Tricamp ja antoi avaimen Baltasarille. Ikkuna oli suljettu, sanoi Cornelius, me avasimme sen, kun huusimme teitä. Voitte muutoin itse nähdä, että siinä on tukeva, hyvin tiheä rautaristikko. Herra Tricamp otti selvän siitä, että ristikon lävitse tosiaankaan ei olisi päässyt edes 2-vuotinen lapsi ja sulki sitten itse ikkunan. Sen jälkeen hän tietystikin kääntyi tarkastamaan tulisijaa. Balthasar seuraisi hänen pienitäkin liikettään yhtä luottavaisin katse kuin sairas lääkäriään hänen kirjoittaessaan lääkemääräystänsä. Herra Tricamp kumartui ja silmäili tarkkaavaisesti tulisijan sisustaa. Mutta taaskin hänen laskelmansa kumoutuivat. Hiljakkoin toimitettu uusintamuuraus oli miltei tykkänään sulkenut savuaukon ja jättänyt tilaa vain kapealle kamiininputkelle. Itse kamiini, joka otettiin joka kevät pois puhdistettavaksi ja jota ei pantu takaisin. Paikalleen ennen kuin kylmän taas tultua oli vinnillä ja tulisija oli typötyhjä. Herra Tricamp ei voinut hetkiäkään epäillä, että joku olisi tullut sisään tuollaisen savutorven kautta, ja hän suoristautui jälleen enemmän hämillään kuin tahtoi näyttääkään. Hyvin hyvä, sanoi hän, sepä peijakasta. Ja hän rupesi katselemaan kattoa, vaihdettuaan ensin lornettinsa tavallisiin silmälaseihin. Ei mitään epäiltävää sielläkään, ei edes mitään arveluttavaa. Hän otti lampun Baltasarilta, asetti sen piirongille ja nosti pois kaihtimen. Ja silloin hän äkkiä huomasi jotakin, mikä siihen saakka oli jäänyt heiltä huomaamatta. Chapter 5. Salaperäinen aukko, 3 jalkaa piirongin yläpuolella ja kutakuinkin katon ja lattia. Keskivälillä oli seinässä puukko, joka oli työnnetty varsin syvään. Lähemmin tarkastettaessa huomattiin, että se oli Baltasarin oma. Se oli ulkomaalainen ase, jonka hän oli saanut eräältä ystävältään ja joka tavallisesti oli piirongissa. Mutta suurinta hämmästystä oli omansa herättämään se, miten sitä oli käytetty. Missä tarkoituksessa se oli isketty seinään? Samassa huomasi Tricamp, että soittokellon johto, joka kulki pitkin katon reunusta, oli leikattu poikki ja riippui irtonaisena piirongin yläpuolella. Hän hyppäsi ketterästi tuolilta piirongille sekä rupesi läheltä tutkimaan asiaa. Mutta hän oli tuskin päässyt tilapäisille portailleen, kun hän huudahti voiton riemuisena. Itse asiassa hänen tarvitsi vain nostaa kättään ja kohottaa seinäpaperipalasta, joka oli 3 puolelta irroittunut liimauksesta, paljastaakseen sen alla seinässä olevan suuren pyöreän aukon, jota alas riippuva seinäpaperi oli siihen saakka peittänyt.
Tämä huomio oli niin odottamaton, että molemmat herrat, jotka seurasivat herra Tricampin puuhailua, rupesivat oikein tuijottamaan hämmästyksestä. Baltasar muisti kuitenkin pian, että tämä aukko, joka jo kauan oli ollut unhotuksissa, oli aikoinaan ollut silloin vain pukuhuoneena käytetyn viereisen kamarin ikkunana. Myöhemmin herra van der Lys oli osittain uudesta rakennuttanut talon, jolloin pieni pukuhuone oli muutettu makuuhuoneeksi ja siihen tehty uusi ikkuna kadulle päin. Tarpeeton aukko oli sen jälkeen peitetty samoilla seinäpapereilla, joilla huoneen seinät entiseltään olivat verhotut. Herra Tricamp käänsi huomiota siihen, kuinka taitavasti seinäpaperi oli irroitettu. Nähtävästi oli niin tehty siinä mielessä, että se myöhemmin voisi uudelleen liimata kiinni. Ojentautumalla hänen onnistui pistää käsivartensa aukkoon ja vakuuttautua siitä, että viereisen huoneen seinäpaperi oli irrotettu samalla tavalla yhtä huolellisesti, yhtä taitavasti ja ilmeisesti samassa tarkoituksessa. Ei ollut enää epäilystäkään. Tästä aukosta varas varmaankin oli tullut huoneeseen. Se oli siksi suuri, että siitä pääsi kulkemaan. Herra Tricamp, joka oli laskeutunut jalustaltaan, oli nyt valmis luistavasti, pienimmittäkään epäilyksittä, kertomaan varkaan menettelytavat siitä asti, kun hän oli tullut siihen saakka, kuin hän lähti. Puukon, joka on aukon ja piirongin välillä, on varas, sanoi hän, ilmeisesti iskenyt seinään, saadakseen jalalleen tukea ylös kiivetessään, mikä oli vaikeampaa kuin alaslaskeutuminen. Heti kun hän ulottui soittojohtoon, repi hän poikki rautalangan, joka sitten oli hänelle tukena. Ei sitä, joka panee kellon soimaan, vaan toisen, ja vain se onkin väännetty ja taivutettu. Mitä tulee päällyksiin, jotka on tyhjinä matolla, ilman että oikeastaan voimme ymmärtää, miksi ne on ryöstetty, niin voihan ajatella, että varas on tehnyt harkitsemattoman liikkeen ja menettänyt tasapainonsa, ollessaan paraikaa kiipeämässä takaisin ylös. No, siinä tapauksessa hän tietystikin on tarrautunut kiinni ensimmäiseen ulottuvissa olevaan esineeseen. Hylly, jolla päällykset olivat, on korkeampi kuin piironki, ja juuri sitä hän tarvitsi. Saadessaan puukosta tuen oikealle jalalleen, hän koetti hetkisen tukea vasenta päällyshyllyyn, mutta hylly rupesi silloin häilymään, ja 2 päällystä liukui lattialle. Huomatkaa, 2 ylimäistä, joiden kaiken luonnonjärjestyksen mukaan täytyi ensiksi pudota. Pieni jalantuki oli kuitenkin palauttanut hänet tasapainoon, ja hän pääsi luukulle enemmittä esteittä, ja päällyshylly joutui tietysti myöskin tasapainotilaan, kun siihen ei enää nojattu. Katson tästä johtuneen sen huolimattomuuden, että varas ei liimannut uudestaan kiinni seinäpaperin palasia, joita hän ei olisi irrottanut niin kovin huolellisesti, jollei hän olisi aikonut panna niitä kiinni samalla tavoin kuin ne olivat ennenkin. Eikö tämä tunnu teistä päivänselvältä? Baltasar ja Cornelius kuuntelivat milteipä ihmetellen tätä kekseliästä selvittelyä, mutta ensin mainittu ei ollut nyt siinä tilassa, että hänen ihailunsa olisi kauaa kestänyt. Hän ei voinut ajatella muuta kuin yhtä asiaa, medaljongiaan, ja kun hän nyt tiesi, miten varas oli tullut sisään, ei hän välittänyt saada selkoa muusta kuin siitä, miten ulosmeno oli tapahtunut. Kärsivällisyyttä, vastasi herra Tricamp ja otti voiton riemuisena hyppysellisen nuuskaa. Kun nyt tunnemme varkaan menettelytavat, niin tutkikaamme hänen luonnonlaatuaan. Huudahti Baltasar, siihen kai meillä on aikaa. Anteeksi, sanoi herra Tricamp, me emme voi tehdä mitään parempaa. Ystävänne, joka on oppinut mies, ymmärtää kyllä heti minut. Fysiologisten tietojen käyttäminen tutkimuksissa, kuulusteluissa ja lainopillisissa harkinnoissa on nykyään aivan tavallista ja vanha. Puoskarin keinot on tuomittu tuiki mitättömiksi, mutta, sanoi Baltasar, sillä aikaa kuin tässä haastelemme, livahtaa varas käsistämme. Livahtakoonpa vain, vastasi herra Tricamp, kyllä me hänet uudestaan saamme kiinni. Tahdon sanoa, että te ette koskaan voi saada rikosta perinjuurin selville, jos vapaaehtoisesti luovutte tutkimasta. Niitä luonteenpiirteitä, joissa rikoksellinen tavalla tai toisella paljastaa ja ilmaisee itsensä. Voiko tavata selvempiä piirteitä, parempia todistuksia, oivallisempia nimilem-asimia kuin mitä ilmenee toiminnan sivuseikoissa? Varkaudet eivät ole toistensa kaltaisia, samaten kuin eivät murhatkaan. Voimme olla varmoja siitä, että rikollinen paljastaa itsensä tavassa, millä rikos on tehty suorituksen, enemmän tai vähemmän suuressa kekseliäisyydessä, kyvyssä, raakuudessa tai siroudessa. Täytyy vain kyetä se näkemään. Niinpä eilen aamulla, kun edessäni oli 2 palvelustyttöä, jotka molemmat olivat yhtä epäiltyjä siitä, että olivat varastaneet saalin emännältään, saatoin heti ensisilmäyksellä osoittaa rikoksellisen. Varkaalla oli ollut valittavinaan 2 saalia, sininen ja ruskea. Hän oli ottanut sinisen, toinen tytöistä oli vaalea ja toinen tumma. Oli varma siitä, etten erehtyisi, kun vangitsin vaalean. Tumma olisi ilmeisesti valinnut ruskean saalin. Ihmeteltävää, sanoi Cornelius. No, mut sanokaa mulle sit varkaani nimi, huudahti Baltasar, ja sanokaa se pian. Minä aivan näännyn kärsimättömyydestä en sano teille heti hänen nimeään, jatkoi herra Tricamp, mutta ensiksikin
tahdon varmasti väittää, että hän on vielä aivan oppilasasteella. Se, että paperi on niin taitavasti irrotettu seinästä, voisi helposti antaa meille erehdyttävän kuvan hänen kyvystään, mutta seinäpaperi, joka on ollut kiinni liimattuna 5-6 vuotta, irtautuu niin helposti, ettei siihen asiaan suurtakaan taitoa tarvita. Aukko oli olemassa ennestään, se oli vain löydettävä, ja sen päälle kiinnitetty seinäpaperi oli kylläkin selvä viite. Minä en puhu mitään tästä kömpelösti auki revitystä salkusta enkä piirongista, johon on murtauduttu niin häikäilemättömästi ja epähienosti. Ei voi muuta kuin kohauttaa olkapäitään. Työ on tehty ihan mauttomasti, katsokaa tätä lukkoa, kuinka se riippuu. Se on surkeaa. Hän ei ole edes ymmärtänyt ottaa salpaa pois sinkilästä. Hänellä lienee kerrassaan kehnot kojeet, ja se on aivan anteeksiantamatonta, kun Englannin teollisuus valmistaa mitä hienoimpia, herkullisimpia, erittäin helposti käsiteltäviä työkaluja. Hyvät herrat, voin milloin vain tahdotte saattaa teidät yhteyteen oikeiden taiteilijan kanssa, jotka murtavat lipastonne auki tavalla, minkä täytyy saattaa teidät ihastuksiinne. Olemme siis tekemisissä aloittelijan kanssa, sanoi Cornelius. Aivan varmaan. Ja sitä paitsi oikean Tomppelin kanssa. Varas, jolla olisi hiukankaan oman arvon tuntoa, ei milloinkaan jättäisi huoneeseen tällaista sekasortoa, parempi maku. Hänellä olisi, Saundersen, jonka tässä tuonnoin mestasimme, olisi palannut takaisin ja pannut kaikki järjestykseen. Hän oli todellinen taiteilija. Voin lisätä, että kyseessä oleva henkilö ei ole varsin suuri eikä voimakas. Tämän seikan todistamiseksi minun tarvitsee viitata vain puukon ja kellojohdon käyttöön. Keskikokoinen ja väkevä mies olisi vaikeuksitta voinut vain käsiensä avulla hinata itsensä aukolle. Voimakas käsi olisi sitä paitsi yhdellä lyönnillä iskenyt puukon seinään, mutta meidän varkaamme on ilmeisesti tehnyt kauan työtä saadakseen sen pysymään. Katsokaapa vain tätä uutta uurretta, joka on puukon päässä. Se on totta, sanoi Baltasar, jonka tämä syvällinen selitys oli aivan häikäissyt. Ja kuitenkin huomautti Cornelius, kun katsoo tätä aukimurrettua lipastoa. Juuri siinä heikkous on ilmennytkin, huudahti herra Treecamp. Todellinen voima on keskitetty ja rauhallista, sillä se on varma itsestään. Se suuntaa yhden ainoan nyrkiniskun lipaston laskulevyyn, ja levy menee rikki, mutta sen mitä tässä näemme, on tehnyt voimaton raukka, joka on joutunut päästään ihan pyörälle. Esine on vastustanut hänen ponnistuksiaan, hän on lyönyt sinne tänne, vääntänyt joka paikasta. Hän on repinyt sen rikki, musertanut sen, ei laisinkaan lihaksia, ei hermoja, sen on tehnyt lapsi tai nainen. Nainen, huudahti Baltasar. Siitä saakka kuin tänne tulin, sanoi herra Treecamp, olen koko ajan ollut ihan varma siitä. Baltasar ja Cornelius katsoivat toisiinsa ja tehdäkseni kaikesta yhteenvedon, lisäsi Treecamp ja otti viimeisen hyppysellisen nuuskaa, on hän nuori nainen. Sillä hän osaa kiivetä, pieni. Sillä hän tarvitsee tikapuita, tumma. Sillä hän on luonteeltaan kiivas. Tuntee tapanne, sillä hän on käyttänyt hyväkseen poissaoloanne voidakseen työskennellä häiritsemättä ja murtautunut heti rahalaatikkoon, välittämättä muista laatikoista. Ja sanokseni lopuksi kaikki aivan muutamin sanoen, jos tässä talossa on nuori, nainen, palvelijatar tai muu, niin älkää etsikö muualta, se on hän. Kristiane, huudahtivat molemmat herrat yhtaikaa. On siis olemassa joku Kristiane, sanoi herra Treecamp. Siinä tapauksessa se on hän. Chapter 6. Syytös. Baltasar ja Cornelius katsoivat toisiinsa kalpeina ja hämmentyneenä. Kristiane, herttainen Kristiane, heidän hyvä, hieno Kristianensa, varas, mahdotonta. Ja kuitenkin, kun ajattelee, mistä hän on tullut taloon, olihan hän vain mustalainen. Baltasar oli vaipunut tuolille kuin juopunut, ja Corneliuksesta tuntui siltä, kuin häntä olisi pistetty hehkuvalla raudalla sydämeen, ja kuin hän sen vuoksi paraikaa heittäisi henkeään, on parasta, että otamme selvän tuosta Kristianesta, sanoi herra Treecamp, ja herätti heidät huumaannuksesta. Meidän täytyy tarkastaa hänen huoneensa. Hänen huoneensa. Toisti Cornelius ja koetti nousta. Hänen huoneensahan on tuolla, ja hän viittasi aukkoon. Ettekä te kuitenkaan epäilleet mitään. Jatkoi poliisikomissaario hymyillen, mutta, sanoi Cornelius ja teki ponnistuksen voidakseen puhua, hänen on täytynyt kuulla kaikki, mitä me olemme sanoneet. Treecamp sieppasi lampun, riensi ulos huoneesta, riuhtaisi auki Kristiane huoneen oven ja astui sisään molempien nuorten miesten seuraamana. Huone oli tyhjä, hän on poissa. Huudahtivat kaikki 3 jehtäikää. Kädenkäänteessä vakuuttautui herra Treecamp siitä, ettei sänkyyn ollut kajottu ja ettei sänkyvaatteiden väliin ollut kätketty mitään. Hän ei ole edes pannut maata, sanoi hän. Tässä silmänräpäyksessä kuului kolinaa alhaalta porraskäytävästä. Salin ovi avattiin äkkiä ja ulko-ovea vahtinut poliisikonstaapeli astui sisään, työntäen edellään Kristianea, joka kuitenkin näytti olevan enemmän hämmästynyt kuin peloissaan. Herra Treecamp, sanoi konstaapeli,
tämä tyttö oli menossa ulos. Minä pidätin hänet, kun hän rupesi avaamaan salpoja. Kristiane katsoi ympärilleen, kasvoillaan niin luonnollinen hämmästyksen ilme, että kaikki olisivat pettyneet, paitsi tietysti herra Tricamp. Mut mitä te minusta sitten tahdotte, sanoi Kristiane konstaapelille, joka sulki oven hänen takanaan. Herra Baltasar, sanokaa heille, kuka minä olen, missä sinä olet ollut? Kysyi Baltasar. Yläkerrassa, vastasi hän, kudulle pelkää ukkosta. Se jyrisi vielä, kun hän lähti nukkumaan. Hän pyysi minua mukaansa, ja minä olen nukkunut hänen nojatuolissaan. Sitten minä heräsin, ja näin, että oli taas kaunis ilma, ja silloin lähdin alas mennäkseni levolle. Ohi mennessäni halusin katsoa, oliko ulko-ovi kunnollisesti lukittu, ja silloin tuli tuo herra ja esti minut sitä tekemästä. Hän pelästytti minua kauheasti, sen takaan, te valehtelette, keskeytti herra Tricamp kiivaasti hänen puheensa. Te aioitte avata salvat mennäksenne ulos. Ja te olette ollut menemättä maata, jotta teidän ei tarvitsisi pukeutua uudelleen, ja jotta paremmin voisitte valita Paollenne sopivan hetken. Kristiane katseli häntä mitä ihmettelevimmin ilmein. Paolleni, toisti hän. Mille Paolle? Oho, mutisi herra Tricamp. Me olemme röyhkeä. Tule minun kanssani, sanoi Baltasar, joka tunsi itsensä sairaaksi tällaisesta kohtauksesta tulen, niin saat nähdä. Hän tarttui Kristianen käsivarteen ja veti hänet mukanaan työhuoneeseensa. Oh, hyvä Jumala, huudahti nuori tyttö, kun hän ehti kynnykselle. Kuka tämän on tehnyt? Hänen huudahduksensa oli siihen määrin vilpitön, että hänen syyttäjänsä epäili hetkisen. Mutta herra Tricampin epäröinti ei kestänyt kauaa. Hän veti Kristianen aina lipastu eteen asti, näytti hänelle murrettua laskulevyä ja sanoi häikäilemättömästi te, juuri te, minä. Huudahti Kristiane, joka ei näyttänyt ymmärtävän, mitä herra Tricamp tarkoitti. Hän katsoi aivan ymmällään Baltasaria ja sitten Korneliusta. Hänen katseensa, joka sitten taas suuntautui lipastoon, pysähtyi auki vedettyyn laatikkoon. Ja silloin, ikään kuin hän äkkiä olisi tajunnut kaiken, hän päästi sydäntä vihlovan haudon. Oh, te luulette, että minä olen varastanut teiltä. Kellään ei ollut rohkeutta sanoa mitään. Hän astui askeleen Baltasaria kohden, joka ei voinut vastata hänen katseeseensa, vaan katsoi maahan. Äkkiä hän nosti kätensä sydämelleen, kuin olisi hän ollut tukehtumaisillaan, koetti puhua. Sai esiin pari yhteenkuulumatonta sanaa, joista voi ymmärtää ainoastaan varastanut, minä varastanut, minä, ja kaatui sitten kuin kuolleena lattialle. Kornelius syöksyi hänen luoksensa ja nosti hänet käsivarsilleen. Ei, huudahti hän, ei, se ei ole mahdollista. Tämä lapsi ei ole sitä tehnyt. Hän riesi Kristianen huoneeseen ja laski hänet hänen vuoteelle. Balthasar seurasi heitä liikutettuna. Herra Tricamp tuli tyytyväisesti hymyillen jäljestä, jolloin eräs konstaapeleista vetäisi häntä hiljaa hihasta. Luvalla sanoen, herra Tricamp, olemme jo saaneet erään tiedon tytöstä. Anna kuulua, sanoi Tricamp hiljaa, kun toverini seisoi vahtimassa kadulla. Tuli vastapäätä asuva leipuri ja kertoi hänelle, että hän tänä iltana juuri ennen rajuilmaa oli nähnyt Kristianen neidin pudottavan kadulle antavasta salin ikkunasta käärön. Jollekin miehelle, joka oli puettu päällystakkiin ja suureen hattuun. Käärön, sanoi Tricamp vilkkaasti. Hyvä, erinomaista. Ota tarkka selko todistajan nimestä ja vartioi ympäristöä, kuten tähänkin saakka. Mutta mene ensin noutamaan taloudenhoitajatarta. Hänen huoneensa on toisessa kerroksessa. Konstaapelit poistuivat, ja herra Tricamp meni Kristianen huoneeseen. Kristiane makasi edelleen pyörtyneenä vuoteellaan huolimatta Korneliuksen kokeista palauttaa hänet tajuntaan. Päästämättä häntä silmistään herra Tricamp alkoi nyt tutkia huonetta ja huomasi pian lipaston yläpuolella aukon, joka vei Baltasarin huoneeseen. Hän otti tuolin, asetti sen lipaston marmorilevylle, ja vakuuttautui nopeasti siitä, että näiden tilapäisten tikapuiden avulla helposti ulottui aukkoon. Tutkittuaan nopeasti myöskin lipaston hän uudelleen meni hymyhuulillaan Baltasarin luokse. Tämä seisoi katsellen suruisena nuorta tyttöä. Kun asiaa tarkemmin ajattelee, niin mitä todistuksia on oikeastaan häntä vastaan, sanoi hän. Tämä, vastasi herra Tricamp ja pani hänen käteensä medaljongin mustista helmistä yhden. Mistä te sen löysitte, kysyi Baltasar. Tuolta, vastasi Tricamp ja viittasi erääseen piirongin laatikkoon päin, joka erehdyksestä oli jäänyt auki. Baltasar syöksähti piirongin luo, pudisti leninkejä ja liinavaatteita ja kaikkea mitä oli siinä ja muissa laatikoissa, mutta turhaan. Medaljongia ei siellä ollut. Hän katsoi ympärilleen. Paitsi piironkia ei Kristianen pienessä huoneessa ollut mitään muita huonekaluja kuin sänky ja laatikoton pöytä. Ei mitään. Ei kirstua, eikä kaappia, eikä muuta sellaista paikkaa, mihin varastettua tavaraa olisi voitu kätkeä. Vihdoin nuori tyttö tuli taas tajuihinsa.
Hän avasi silmänsä ja katsoi ympärilleen. Vähitellen hänen muistiinsa palasi, mitä tapahtunut oli. Hän kätki kasvonsa patjaan ja tyrskähti valtoimeen itkuun. Ahaa, mutisi herra Tricamp. Kyyneleitä me aiomme tunnustaa. Ja hän kumartui Christianen ylitse kasvoillaan lempein ilmeensä ja sanoi hellimmällä äänellään, kuulkaa, lapseni, seuratkaa sydämenne kehoitusta, tunnustakaa, että olette joutunut huonon taipumuksen uhriksi. Herra Jumala, eihän sitä olla täydellisiä. Ja me olemme teille niin anteeksiantavaisia kuin noin ihastuttavalle tytölle täytyy olla. Olemme siis pikku kiemailia. Mitä? Tahdomme tehdä itsemme hienoksi. Ehkäpä on olemassa joku, jota tahdomme miellyttää. Oh, hyvä Jumala, herra Tricamp, sanoi Cornelius, hiljaa nuori ystäväni. Vastasi Tricamp matalalla äänellä, olkaa varma siitä, että on olemassa rikostoveri. Sitten hän kääntyi taas Christianen puoleen, sanokaahan, kullannupukkani, eikö se olekin teidän työtänne? Oh, huudahti Christiane ja nousi istualleen sängyssä, tappakaa minut jos tahdotte, mutta älkää sanoko tuota uudelleen. Hyökkäys tuli niin äkkiä, että herra Tricamp peräytyi askeleen taaksepäin. Olkaa hyvä ja jättäkää meidät yksin tytön kanssa, sanoi Baltasar hänelle, näette hänettä läsnäolonne. Hermostuttaa häntä, ja meidän helpompi kuin teidän tulla hänen kanssansa toimeen. Herra Tricamp kumarsi, kuten haluatte, sanoi hän. Mikä piintynyt penikka? Ja hän meni ulos. Chapter 7. Yksin. Cornelius sulki kiivaasti oven hänen poistuttuaan, ja molemmat nuoret miehet menivät hiljaa Christianen luokse, joka istui vuoteellaan, tuijottaen eteensä kuivin silmin, vilun väristysten puistattaessa hänen ruumistaan. Kuule, Christiane, rakas lapseni, sanoi Baltasar, ja koetti tarttua hänen kokoon puristettuun. Käteensä nyt me olemme yksin, vain ystäviä on ympärilläsi, sano nyt meille kaikki. Minä en tahdo jäädä tänne, sanoi Christiane kuivalla, käheällä äänellä, minä tahdon pois, antakaa minun mennä. Cornelius pakotti hänet lempeästi takaisin istumaan. Te ette voi jättää meitä, Christiane, sanoi hän, ette voi, ennen kuin olette vastannut meille. Sano meille totuus. Christiane, jatkoi Baltasar, sano meille koko totuus. Lapseni, kukaan ei tee sulle mitään. Sen vannon kunniani kautta. Minä annan sinulle anteeksi, eikä kukaan saa tietää siitä mitään. Minä vannon sen sinulle, Christiane, Jumalan edessä, etkö kuule minua? Kuulen, vastasi Christiane, joka ei ollut kuullut sanaakaan. Oh, minä en voi itkeä enää. Jospa minä vain voisin itkeä, tehkää jotakin saadaksenne minut itkemään. Cornelius katsoi levottomasti ystävänsä. Hän tarttui nuoren tytön kuumeisiin käsiin, pusersi niitä hiljaa ja sanoi hellästi, Christiane, pieni ystäväni, armeliaisuutta on kaikille, ja me pidämme teistä liian paljon, ollaksemme tuntematta myötätuntoa teitä kohtaan. Koetelkaa kuunnella minua. Ettekö tunne minua? Tunnen, sanoi Christiane ja katsoi häntä. Ja hänen silmänsä kostuivat, Christiane, minä rakastan teitä, te tiedätte sen, minä rakastan teitä täydestä sydämestäni. Oh, huudahti nuori tyttö aivan liikutettuna ja purskahti itkuun. Ja te sanotte, että minä olen varastanut, ei 1000 kertaa ei, vastasi Cornelius vilkkaasti. Ei, sitä en sano, sitä en usko. Mutta näettehän, rakas lapseni, että teidän täytyy auttaa minua todistamaan viattomuutenne löytämään. Rikollinen, ja sen vuoksi teidän pitää olla avomielinen ja sanoa mulle kaikki. Te oot hyvä te, vastasi Christiane itkien. Teidän käy sääli minua, ettekä te usko mitä muut sanovat, puolustakaa minua. Ettekö ymmärrä, kuinka tyhmää tuo heidän puheensa varkaudesta on? Kuinka voi kukaan uskoa, että minä tahtoisin varastaa täältä? Tämä talo on minun elämäni. Näissä seinissä ei ole ainoatakaan kiveä, jota en rakasta. Jatkoi hän yhä kiihottuneempana ja löi käsillään seinään. Varastaako kukaan omaa elämäänsä, omaa vertansa? Ja ajatelkaa, ettei rakas äiti ole täällä. Sitä nimitystä hän käytti rouva Van der Lysistä. Oi, jos hän olisi ollut täällä, olisi hän kyllä saanut vaikenemaan puheenne varkaudesta. Mutta nyt olen yksin niinkö? Minua syytetään siksi, että mä olen mustalainen, siksi, että varastin pienenä, ja minua sanotaan varkaaksi. Varkaaksi. Minua sanotaan varkaaksi. Hän vaipui jälleen itkien vuoteelleen. Baltasar ei kestänyt kauempaa. Hän vaipui polvilleen vuoteen viereen, ja sanoi nöyrimmällä, rukoilevimmalla äänellään, aivan kuin. Hän olisi itse ollut syyllinen, Christiane, pieni siskoni, tyttöni, lapseni, katso minuun. Sinä näet, että olen tässä polvillani. Anna anteeksi kaikki paha, mitä mä oon sulle tehnyt. Ei kukaan saa sanoa siitä enää mitään, se on lopussa. Kuuletko? Mut kun kerran pidät minusta, niin et kai tahdo onnettomuuttani, et kai tahdo tuskalla, ja murheella palkita niitä hyviä töitä, jotka tässä talossa ovat tulleet osaksesi. Jos tiedät, missä minun pieni medaljongini on, niin rukoilen sinua, sano se minulle, minä en kysy, missä se on, kuuletko? Minä en tahdo tietää sitä, se on mulle yhdentekevää, mutta jos tiedät sen, niin
Pyydän sinua äitini tähden auttamaan minua, että löydän sen vain sen. Koko elämäni riippuu pienestä medaljongista, ja joka on sen on varastanut koko minun onneni. Anna minulle takaisin medaljongini, etkö tahdo tehdä sitä. Sano, etkö tahdo antaa sitä minulle takaisin. Ohi, huudahti Kristiane epätoivoissaan. Vaikkapa se olisi verenä suonissani, niin olisitte jo saanut sen. Kristiane, mutta minulla ei sitä ole. Minulla ei ole sitä, sanoi hän ja väänteli käsiään. Balthasar hypähti seisomaan aivan epätoivoisena. Onneton lapsi, huudahti hän. Cornelius pidätti häntä, ja Kristiane painoi molemmat käteensä otsaansa vasten. Oh, sanoi hän nauraen, kun olen menettänyt järkeni, niin on kaikki kai lopussa, eiks niin? Hän vaipui uupuneena kokoon ja kätki kasvonsa, niin kuin olisi hän päättänyt olla mitään sanomatta. Chapter 8. Gudyllen todistus. Cornelius veti Balthasarin mukanaan pois huoneesta ja huomasi ystävänsä horjuvan kuin pyötymyskohtauksen vallassa. Salissa he tapasivat herra Trikampin, joka ei ollut antanut ajan turhaan kulua. Hän oli tuottanut luoksensa Gudulen, joka puolikuurona ja vastikään heränneenä ei ymmärtänyt lainkaan, mitä oli tekeillä, ja joka kyynelsilmin ja äänensä vaikeroiden vastasi hänen kysymyksiinsä. No, sanoi herra Tricamp, rauhoittukaa. Herra Jumala, minun hyvä isäntäni, huudahti Gudule huomatessaan Balthasarin. Mistä on kysymys? Minut herätettiin niin äkkiarvaamatta. Oh, herra Jumala, mitä he minusta tahtovat? Rauhoitu, rakas Gudule, vastasi Balthasar. Sinua ei epäillä mistään, mutta täällä on tehty varkaus, ja me etsimme varasta. Varkaus? Niin, oh, herra Jumala, toisti vanha, epätoivoinen palvelijatar, mutta sellaistahan ei ole koskaan ennen tapahtunut. Ja minä kun olen tässä talossa 30 vuotta, enkä usko, että koskaan on kadonnut nuppineulaakaan. Oh, herra Jumala, ajatella, että jotakin sellaista piti tapahtua minun eläessäni. No, rauhoittukaa nyt, sanoi herra Tricamp uudelleen, ja vastatkaa minulle vaikeroimatta tuolla tavoin, hyvä muori. Puhukaa hiukan kovemmalla äänellä, sanoi Balthasar. Hän on kuuro, kuten tiedätte. Me tahdomme tietää, sanoi herra Tricamp ääntään korottaen, olitteko te kotona, kun varkaus tapahtui? Mutta minähän en ole ollut ovesta ulkona. Ettekö ollenkaan? En, sillä minä tunsin ilmassa rajusään tulon, ja sellaisina päivinä on niin merkillinen tunne jaloissani. Vanhuuden raihnaisuutta tietysti, sinä kai istuit huoneessasi. Kysyi Balthasar. Ei, koko iltapäivän minä olen istunut ja neulonut salissa, uunin edessä. Etkä ole ollut edes keittiössä. En, näettekö hyvin? Kysyi Tricamp. Mitä herra sanoi? Minä kysyn, toisti Tricamp, onko teillä hyvät silmät? On kyllä, mutta pahemmin on korvien laita, minä kuulen hiukan huonosti. Mutta silmät ovat vielä hyvät ja muisti myöskin. Vai niin, teillä on hyvä muisti, no. Ehkä sit voitte sanoa, ketä täällä on ollut iltapäivällä. Kirjeenkantaja ja sitten eräs naapuri, joka halusi lainata leipäkauli. Ja sit Petersen, jolla oli jotakin asiaa Kristianelle. Ah, kuka tuo Petersen on? Se on muuan naapuri, eräs yövahti. Herra tuntee hänet kyllä. Niin, sanoi Balthasar Tricampille, se on muuan mies Parka, joka menetti vaimonsa viime kuussa. Molemmat hänen lapsensa sairastavat. Hän on kelpo mies, ja me autamme häntä yhdellä ja toisella. Ja oliko tuo Petersen täällä sisällä, jatkoi herra Tricamp. Ei, vastasi Gudule, hän puhui Kristianen kanssa vain ikkunasta. Mitä hän sanoi, sitä minä en kuullut, ja eikö täällä sen jälkeen ollut ketään? Kysymys oli toistettava ennen kuin Gudule kuuli sen ja vastasi ei ketään. Ja missä Kristiane oli teidän istuessanne neulomassa, kysyi Tricamp. Hän kulki puuhaillen kuten tavallisesti tuo rakas lapsi. Hän hoiti keittiötä minun puolestani, sillä minä en siihen kyenny. Hän on niin avulias, mutta ei kai hän ollut keittiössä koko aikaa. Ei. Kun tuli hämärä, niin hän meni huoneeseensa. Vai niin hän meni huoneeseensa? Niin, pukeutumaan illaksi. Ja viipyykö hän kauan huoneessaan? Tunninko? Niin, runsaan tunnin. Ettekä te kuullu mitään erityistä sillä aikaa, mitä herra sanoi? Minä kysyn, kuulitteko mitään kolinaa, esimerkiksi koputuksia, lyöntejä? En, hän on kuuro, sanoi herra Tricamp molemmille nuorille miehille. Sitten hän kumartui Gudulen puoleen ja sanoi kovemmalla äänellä. Ja ukkonen oli kai jo alkanut jyristä vai kuinka? Oh, ukkosen minä kyllä kuulin. Hän on sekoittanut toisiinsa molemmat äänet, mutisi Tricamp itsekseen. Sitten hän lisäsi ääneen, mitä sen jälkeen tapahtui. Niin, tuli aivan pimeä, ja raju ilma alkoi, eikä isäntää kuulunut kotiin. Minä pelästyin kovasti, ja laskeuduin polvilleni, ja luin rukouksiani, ja silloin tuli Kristiane huoneestaan, aivan kalpeana kasvoiltaan ja vapisten. Ja samassa silmän räpäyksessä räsähti ukkonen oikein kamalasti. Ahaa, sanoi Tricamp huvitettuna, te huomasitte, että hän oli kalpea ja vapisi, aivan niin kuin minäkin.
huomasin toki. Rajuilma oikein lamautti meidät. Minä en voinut silloin nousta ja juuri samassa alkoi isäntä koputtaa ja Kristiane avasi oven. Ja nyt minä olen sanonut kaikki mitä tiedän. Se on niin totta kuin että minä olen rehellinen, kristitty nainen. Mut älähän itke, rakas Gudule, toisti Baltasar, eihän kukaan sinua syytä. Ketä sitten syytetään, ketä, pyhäneitsyt, huudahti hän äkkinäisen ajatuksen valtaamana. Ei suinkaan Kristianea, kukaan ei vastannut. Ah, jatkoi Gudule, te ette vastaa. Oi, herra Baltasar, se ei ole mahdollista. Rakas Gudule, Kristianea, herra Baltasar, toisti vanhus kuulematta häntä, lasta, jonka hyvä Jumala on meille lähettänyt. Kas niin, sanoi herra Tricamp. Kun kerran te ette ole, toivoisin mieluummin, että minä se olisin, keskeytti Gudule hänet epätoivoissaan. Minä toivon, että mieluummin syytätte minua, niin syyttäkää minua mielellään. Minunlaistani vanhaa muoria, jonka elämä on lopussa, mitäpä se tekee. Minä lähden pian pois täältä, ja teen tilini tuolla ylhäällä, mutta lapsi, te ette saa tehdä hänelle mitään pahaa. Herra Baltasar, älkää antako kenenkään koskea lapseen, hän on pyhä. Älkää kuulko, mitä tuo mies sanoo, hänestä se kaikki riippuu. Vihastuneen herra Tricampin viittauksesta 2 konstaapelia tarttui kumpikin Gudulen käsivarteen viedäkseen hänet ulos. Gudule astui pari askelta. Sitten hän vaipui polvilleen uunin eteen ja alkoi vaikeroida ja valittaa, ettei hän saanut kuolla ennen kuin sellainen kirous oli heitä kohdannut. Herra Tricamp antoi konstaapeleilleen melkin, että he jättäisivät hänet siihen jatkamaan rukouksiaan. Chapter 9. Sydämen todistus. Niin, kuten näette, sanoi herra Tricamp ja kääntyi Corneliuksen puoleen. Ei, täällä ole ketään, jota voisi jonkunkaan syyn varjolla epäillä. Vai mitä sanotte kirjeenkantajasta tai naapurista tai Petersenistä? Varkauden on siis tehnyt joko vanha Gudule tai nuori Kristiane, ja kun en usko vanhan kykenevän sillä tavoin voimistelemaan, niin pyydän teitä itseänne tekemään johtopäätöksen. Ei, älkää kysykö minulta, sanoi Cornelius. Minä en tiedä mitä uskoa. Musta tuntuu siltä kuin uneksuisin ja kuin kaikki tämä olisi kauheata painajaista. En tiedä, vastasi Tricamp, onko se painajaista, mutta omasta mielestäni. Minä kuitenkin olen valveillani ja päättelen sangen hyvin. Niin, sanoi Cornelius, joka hermostuneesti asteli edestakaisin. Te päättelette hyvin. Ja minun logiikkani on varsin sitovaa, kaikin mokomin sitovaa. Ja tähän saakka on kaikki ollut omansa todistamaan päätelmäni oikeiksi. Niin, kaikki on omansa sitä todistamaan. No, myöntäkää siis, että nuori tyttö on syyllinen. En, vastasi Cornelius täydestä vakaumuksestaan ja pysähtyi aivan komissaarion eteen. Minä en koskaan usko sitä, en ainakaan ennen kuin hän itse sen sanoo. Ja Jumala tietää, että jos hän seisoisi itse tuossa edessämme ja sanoisi sen, niin sittenkin todistaisin hänet syyttömäksi. Totisesti, huomautti herra Tricamp hämmästyneenä hänet syyttömäksi. Mitä todistuksia teillä sitten on? Ei mitään, paha kyllä, vastasi Cornelius. Ja minä tunnen liiankin hyvin teidän todistuksenne. Ja mun järkeni sanoo minulle, että teidän todistuksenne on selviä, kauheita, lahjomattomia. No, siinä tapauksessa siis. Mutta minun sydämeni nousee järkeäni vastaan. Jokin ääni rinnassani sanoo, ei hänen sanansa, hänen ilmeensä, hänen epätoivonsa. Ne ei ole rikollisen. Ja minä vannon sinulle, että hän on syytön. Minähän en voi todistaa sitä, mutta minä tunnen sen. Minä olen varma siitä. Ja minä huudan sen sinulle kaikella voimallani, kaikella tuskallani, kaikilla kyyneleilläni. Älä kuuntele niitä, jotka syyttävät häntä, he valehtelevat. Heidän logiikkansa on tästä maailmasta, se vie harhaan. Minun on ylempää, eikä petä. Heidän logiikkansa nimenä on järki. Mun on usko, mutta joka tapauksessa älä kuuntele niitä, jatkoi. Cornelius yhä enemmän kiihtyneenä ja muistat pahoina päivinä, kun tieteellisessä ylpeydessäsi olit kieltämäisilläsi itsensä Jumalan, tarvittiin. Vain vavahdu sydämessäsi, jotta uudestaan löytäisit hänet. Kuinka siis tämä sydän voisi pettää sinua, kun on kysymys lapsen viattomuudesta? Sehän ei pettänyt sinua, kun oli kysymys Jumalasta. Miten kävisi, sanoi herra Tricamp, jos poliisi päättelisi tuolla tavoin. En toivo voivani saada teitä vakuutetuksi, sanoi Cornelius. Tehkää te velvollisuutenne, minä teen omanne. Niin, etsikää te, nuuskikaa, pankaa parastanne. Kootkaa todistus toisensa jälkeen tuon onnettoman lapsen musertamiseksi. Minä aion myöskin omalla tahollani koota kaikki, mikä voi todistaa hänen syyttömyytensä. Silloin, sanoi herra Tricamp, teidän ei pidä todistustenne joukkoon lukea sitä, minkä äsken löysin tuon nuoren neidin laatikosta. Mitä sitten, kysyi Cornelius, tätä mustaa helmeä, joka on ollut medaljongin kiinnitettynä. Cornelius tarttui helmeen, hän vapisi, hänen laatikostaan. Niin, ystäväni, niin sanoi Baltasar, hänen lipastonsa laatikosta aivan äsken, minä näin sen. Cornelius seisoi kalpeana paikallaan voitettuna. Todistus oli niin vakuuttava, niin kauhistuttava. Tämä onneton pikku helmi poltti hänen kättään, musersi hänet painollaan.
Hän katsoi sitä koneellisesti, näkemättä sitä ja voimatta irroittaa siitä katsettaan. Balthasar otti kiinni hänen kädestään, mutta Cornelius ei tuntenut mitään. Hän seisoi kuin mielenvikainen ja vain tuijotti helmeen. Cornelius, huudahti Balthasar levottomasti. Mutta Cornelius työnsi hänet kiivaasti luotansa ja kumartui katsomaan helmeen, jonka hän antoi välkkyä valossa ikään kuin nähdäkseen sen paremmin. Mitä sinä teet? Mutisi Balthasar. Väisty, vastasi Cornelius. Hän siirsi toisen tylysti syrjään, kiiruhti ikkunan ääreen ja alkoi innokkaasti tutkia helmeä. Balthasar ja Tricamp katsoivat toisiinsa hämmästyneinä, samalla kuin Cornelius sanakaan sanomalta syöksyi työhuoneeseen. Hän on hullu, jupisi herra Tricamp ja seurasi häntä katseellaan. Sallitteko, herra Balthasar, että tarjoan miehilleni lasillisen kurasauta? Päivä koittaa ja kadulla on varmasti hieman kylmä. Hyvin mielelläni, sanoi Balthasar. Tricamp meni ulos. Kun Balthasar kääntyi, huomasi hän vanhan Gudulen, joka oli nurkassa polvillaan ja rukoili. Hän kiiruhti työhuoneeseen hakemaan Corneliusta. Chapter 10. Oppinut tutki mitä suurimmalla tarkkaavaisuudella puukonpään ja sen uurteen, jonka herra Tricamp oli ennen huomannut. Tämä tutkimus kesti lyhyen hetken ja sen aikana seisoi Balthasar alakuloisena ja masentuneena ja katseli ystävänsä puuhaa osoittamatta vähintäkään mielenkiintoa. Cornelius nousi tuolille ja rupesi, syvän hiljaisuuden yhä vallitessa, tarkastamaan soittojohdon rautalankoja saadakseen selville, miten ne olivat menneet poikki. Missä kello on? Kysyi hän äkkiä. Salissa, vastasi Balthasar. Cornelius veti sitä rautalangasta, jonka piti johtaa sinne, mutta mitään ääntä ei kuulunut. Sanoi Balthasar, hän on ottanut kaikki huomioon. Hän on ottanut pois kellon kielen. Vastaamatta tarkasti Cornelius huolellisesti sitä paikkaa, jossa johtolanka meni seinään. Siinä se kulki läpi läkkilieriön, jossa sille oli riittävästi tilaa. Ilmeisesti ei este ollut siinä. Mene katsomaan soittokelloa, sanoi hän Balthasarille. Katso, liikkuuko se, kun minä vedän tästä langasta. Balthasar totteli häntä ja meni ovelle ymmärtämättä mitään. Liikkuuko se? Kysyi Cornelius taas ja veti useita kertoja rautalangasta. Hiukkasen, vastasi Balthasar, mutta se ei voi soida. Se on aivan kierrossa ja väärässä ja se on kääntynyt ylösalaisin. Vois luulla jonkun pitelevän sitä siinä asennossa. Hyvä, sanoi Cornelius. Katsotaanpa sitä hetken kuluttua. Pidä kiinni piirongista hieman, minä kiipeän sen päälle. Balthasar palasi työhuoneeseensa ja teki niin kuin oli käsketty. Cornelius kapusi tuolilta piirongille ja hinautui siitä puukon avulla vaivaloisesti aukolle, ikään kuin hän olisi tahtonut itse koetella, oliko se mahdollista. Balthasar avasi juuri suunsa kysyäkseen jotakin, kun hän kuuli, että Gudule kutsui häntä viereisestä huoneesta. Hän kiiruhti nopeasti saliin ja tapasi siellä vanhan palvelijattaren aivan kauhistuneen. Sekä poliisikonstaapelit, jotka olivat rientäneet sinne hänen huutonsa kuullessaan. Herra Balthasar, huusi Gudule, hän on juossut tiehensä. Christianeko, niin, herra Balthasar, kun minä nousin seisomaan, näin hänen juoksevan tämän huoneen lävitse puutarhaan. O herra Jumala, juoskaa nopeasti. Onnettomuus ei ole kaukana. Sepä vasta viekas oli, huudahti herra Tricamp. Tuossa se makasi ja oli olevinaan puolikuollut. Sukkelaan nyt, alas ja puutarhan halki. Konstaapelit riensivät pois herra Tricamp edellä ja Balthasar juoksi tytön huoneeseen vakuuttautuakseen siitä, oliko Gudule nähnyt oikein. Christiane oli tosiaankin kadonnut, mutta hän tapasi sen sijaan huoneessa Corneliuksen, joka oli tullut sinne aukosta ja seisoi nyt pitäen syrjässä vuodeverhoja ja ilmaisten asennollaan mitä suurinta hämmästystä. Niin, etsi sinä häntä vain, sanoi Balthasar kiukkuisesti vakuutettuna siitä, että Christianen katoaminen oli aiheuttanut ystävän hämmästyksen. Etsi sinä häntä, nyt kai näet, että hän on syyllinen, kun hän kerran karkaa tiehensä. Minä näen, vastasi Cornelius ja kääntyi ystävänsä leimuavin katseen ja liikutuksesta vapisten. Minä näen, että hän on syytön ja että me sitä olemme syyllisiä, me sitä olemme mielettömiä. Oletko hullu? Ja nyt minä olen saanut sen kiinni, sen varkaan, lisäsi hän yhä enemmän liikutettuna, ja minä voin kertoa sulle kaikki, mitä se on tehnyt ja miten se on tullut sisään ja miten mennyt ulos, ja minä voin sanoa sinulle sen nimen. Ensiksikään se ei ole tullut sisään ovesta eikä tuosta aukosta, se on tullut sinun työhuoneesi uunista, niin juuri sitä tietä, ja kun se tapansa mukaan pyrki käsiksi metalleihin, niin se ensiksi hyökkäsi salkkusi kimppuun, ja mursi auki sen teräslukon. Sitten se kiiruhti pitelemään piironkia, rikkoi rautaisen lukon, sieppasi haltunsa yhtenä sotkuna kaikki floriinisia, tukaattisia korusi ja kaikki tyyni, jättäen sulle viimeiseksi tervehdykseksi veitsen, joka oli pistetty seinään. Ja kun tämä oli tehty, niin se irroitti seinäpaperipalan ja hyppäsi tuon onnettoman lapsiraukan huoneeseen, johon pudotti yhden helmen, ja jos tahdot tietää, miten medaljonkin se on käynyt, niin katso tänne.
Hän veti syrjään vuodeverhot ja näytti toverille Kristianen pienen messingistä tehdyn ristiin naulitun kuvan, joka nyt oli tullut kokonaan kullatuksi ja välkkyi uutta loistoaan. Tuosta voit nähdä, mitä se on tehnyt kultakehykselle. Sitten hän pisti kätensä ristiin naulitun kuvan vieressä olevaan vihkivesimaljaan ja otti siitä medaljongin lasilevyt, jotka olivat sulaneet yhdeksi ainoaksi kappaleeksi. Niiden välissä keskellä oli Baltasarin kukkanen. Ja tässä näet, mitä se on kaikella muulla tehnyt. Baltasar katsoi ystävänsä kauhistuneen katse, ja jos tahdot tietää, miten se on mennyt ulos, jatkoi Kornelius ja veti hänet mukana. Ikkunan ääreen antamatta hänelle aikaa koota ajatuksiaan, niin katso tuonne. Hän viittasi ylimpään ruutuun, joka oli lävistetty. Siinä näkyi pieni reikä niin suuri kuin tavallisen pyssynluodin tekemä, mutta niin täydellisen pyöreä, sileäreunainen ja kaunismuotoinen, että taitavinkaan lasinleikkaaja ei olisi kyennyt tekemään parempaa työtä. Mutta huudahti vihdoin Baltasar, joka luuli unta näkevänsä, kuka on kaiken tämän tehnyt. Sinä tyhmyri, vastasi Kornelius, etkö käsitä, että se on ukkonen. Jos salama olisi iskenyt suoraan Baltasarin eteen, ei se olisi voinut häneen syvemmin vaikuttaa, ja hän aikoi juuri pyytää ystävältään tarkempia tietoja, kun tämä, viitaten häntä olemaan vaiti, lähestyi ikkunaan ja kuunteli. Alhaalta rannalta kuului kovaäänisiä huutoja, ne tuntuivat siirtyvän sieltä kadulle ja lähestyvän. Ystävykset avasivat ikkunan ja näkivät kiihottuneen ihmisjoukon huutaen ja viittilöiden tulevan aina talon ulkoportaille saakka. Siihen joukko pysähtyi ja avasi tien poliisin kantamille paareille, joilla Kristianen liikkumattomana makasi. Chapter 11. Pelastettu. Lapsi Raukka oli heittäytynyt Amstelniin. Yövartija Petersen oli vetänyt hänet virrasta maalle. Nähdessään kalpeat kasvot, silmät, jotka näyttivät ainaiseksi sulkeutuneen jäykät käsivarret, joihin kalman kylmyys jo ilmeisesti levisi, kiiruhtivat Baltasar ja Kornelius. Paarien ääreen ottivat nuoren tytön käsivarsilleen ja kantoivat hänet saliin sekä laskivat hänet uunin eteen patjalle, jonka herra Trikamp oli siihen tuottanut. Siinä he koettivat palauttaa häntä henkiin, lämmittäen häntä sylissään, pyytäen ja rukoillen ikään kuin hän olisi voinut kuulla heitä. Mutta hänen kätensä olivat jääkylmät, sydän ei enää sykkinyt. Kukaan, joka olisi nähnyt heidän epätoivonsa, ei olisi voinut olla itkemättä. He pyysivät häneltä anteeksi. He syyttivät itseään. Kaikki itkivät. Kansanjoukko oli tunkeutunut sisään ja seisoi heidän ympärillään. Kesken surua Korneliuksen mieleen äkkiä juolahti jotakin. Hän painoi huulensa Kristianen huuliin, hengitti voimakkaasti sisään ja ulos, helpottaen kädellään keuhkojen toimintaa. Samalla herra Trikamp lämmitytti saviruukkuja, silitysrautoja ja muita. Sellaisia pannakseen niitä Raukan jalkojen ja käsivarsien alle. Se oli pelottava levottomuuden ja kamalan hiljaisuuden hetki. Naiset rukoilivat hiljaa, miehet kurkottivat kaulojaan ja katsoivat sanoi silloin joku, kylläpä tossa nyt nähdään vaivaa varkaan takia. Baltasar hyppäsi pystyyn, mutta hänen ei tarvinnut mitään tehdä, sillä mies oli jo ajettu ulos. Hän hengittää. Huudahti Kornelius läähättäen. Kuului ilon sorina. Kaikki luulivat hänen varastaneen, mutta mitäpä onnettomuus vaikuttaisi, jollei myötätuntoa rikoksellisiakin kohtaan. Muutama hetkeä myöhemmin Kristianen huohti ja hieman väriä kohosi hänen poskilleen. Eräs paikalle saapunut lääkäri selitti hänet pelastetuksi ja antoi viedä hänet hänen huoneeseensa. Kun naiset olivat jääneet yksin hänen kanssansa, riisuivat he hänet ja panivat hänet vuoteeseen. Kornelius ja Baltasar juoksivat edestakaisin kuin hupsuina ilosta, antoivat neuvoja suljetun oven lävitse, kysyivät mitä tarvittiin, riensivät sitä hakemaan ja kaiken tämän kestäessä he onnittelivat toisiaan ja puristivat toistensa käsiä. Miehet istuivat uunin ympärillä ja keskustelivat parhaasta hukkuneiden henkiin virvoittamistavasta. Herra Baltasar, sanoi herra Trikamp, minä menen nyt miehineni, sillä tyttö ei ole siinä tilassa tänään, että hänet voisi vangita, huusi Baltasar. Eikö Kornelius ole sanonut sitä teille? Hänhän on syytön. Me tiedämme, kuka on varas, sanoi herra Trikamp. Kuka se sitten on? Ukkonen, sanoi Baltasar. Herra Trikamp katsoi silmät suurina. Ukkonen, niin, herra Trikamp, sanoi Kornelius miltei ilvehtien, ukkonen tai oikeammin sanoen salama. Te sovellutatte fysiologiaa rikosten selville saamiseksi. Minä sovellutan fysiikkaa. Ja te väitätte todellakin, huudahti herra Trikamp suuttuneena, että salama on tehnyt kaiken tämän. Sekä tämän, että paljon muuta, vastasi Kornelius. Se painaa huonekalunauloja peiliin ilman, että peili menee rikki. Se sieppaa avaimen lukosta ja ripustaa sen naulaa. Se haihduttaa hopeaan kukkaron silmukoiden lävitse, silmukoiden jäädessä koskemattomaksi. Se sinkauttaa suutarin työkalut kattoon ja magnetisoi ne niin, että neulat ryntäävät kuin hupsut vasaran perässä. Se kiskoo irti kokonaisen seinän ja siirtää sitä 20 jalkaa pois sen entiseltä paikalta. Se on tehnyt
pienen kauniin reijän Christianen ikkunaan ja sangen kätevästi irroittanut seinäpaperin. Se on sulattanut. Molemmat medaljongin lasit kukan siitä vahingoittumatta lahjoittaen sangen kohteliaasti ystävällemme. Hienon emaliesineen ja hänen morsiamelleen häälahjan, jollaista ei yksikään työmies olisi kyennyt tekemään. Ja kehyksen kullalla se vihdoin on tykkänään kullannut Christianen ristiinnaulitun kuvan. Ei, kuulkaapas, sanoi herra Tricamp, se ei ole mahdollista. Ja entäs sitten se käärö, jonka hän ikkunasta antoi jollekin miehelle? Tässä on se mies, sanoi Petersen, se oli minä, te. Niin, herra Tricamp. Ja käärössä oli liinavaatteita, jotka hän oli laittanut kuntoon sairaalle pikkulapsilleni. Hyvä liinavaatteita, sanoi Tricamp ärtyisesti. Mut missä on kulta ja hopea, tukaatit, floriinit ja korut? Sehän on totta, sanoi Cornelius lyöden kädellään otsansa, oli se melkein unohtaa. Hän hyppäsi seinän vieressä olevalle pöydälle ja voimiaan ponnistamalla kääntäen kelloa hän huudahti, katsokaa tänne, suuri harkko kultaa. Hopeaa ja jalokiviä putosi kellosta, irtautuneen heilurin muassa. Kaikki oli sulatettua ja yhteenjuotettua niin kuin vain salama voi sulattaa ja juottaa. Sulametalli, johon oli yhtynyt helmiä ja jalokiviä, oli kulkenut kellojohdon lankaa pitkin osoittaen sellaista ketteryyttä ja oikullisuutta, joka on ominaista sähkölle ja kuuluu puolittain ihmeiden maailmaa. Herra Tricamp otti harkon lattialta ja tarkasti sitä hämmästyneenä. Mutta millä ihmeellä, sanoi hän Corneliukseen kääntyen, olette voinut saada tämän selville? Cornelius hymyili. Tämän mustan helmen avulla, herra Tricamp, tämän jonka itse minulle annoit, pitäen varmana, ettei se voisi todistaa kenenkään syyttömyyttä. Mustan helmen, niin, herra Tricamp, silmätkähän tuota, miltei näkymätöntä valkoista pilkkua, se on polttomerkki. Enempää ei kohtalo tarvitse pelastaakseen ihmisolennon. Kunniani kautta, sanoi Tricamp kumartaen, tiedemies vie minusta voiton. Minä kumarran, ja minä rupean tutkimaan fysiikkaa ja meteorologiaa, mutta mikään vähempi kuin tämä todistus ei olisikaan riittänyt vapauttamaan minua epäluulosta, joka alkoi käydä. Yhä varmemmaksi ja jota pyydän teiltä anteeksi nimittäin, että te olitte tuon nuoren naisen rikostoveri. No niin, sanoi Cornelius nauraen, sanokaamme teidän lohdutukseksenne, että rikoksen on tehnyt Salamatar, siis nainen, ja myöntäkäämme teidän, sikäli olleen oikeassa. Herra Tricamp poistui, ja häntä seurasivat paikalle kerääntyneet ihmiset, jotka tahtoivat rientää levittämään ihmeellistä uutista. Gudulle tuli ja kertoi, että Christiane oli parempi ja tiesi kaikki ja tahtoi tavata heitä. Mitä sanoisimme tästä kohtauksesta? Baltasar nauroi, Cornelius itki, Christiane, jolla ei ollut lupa puhua, sekä nauroi että itki. Mun pikku Christianeni, sanoi Baltasar, joka seisoi sängyn vieressä, jos et tahdo tehdä minua surulliseksi, niin sun täytyy ottaa vastaan tää lahja, jonka sulle annan. Ja hän pani vuoteelle kultaa, hopeaa ja jalokiviä sisältävän harkon. Christiane teki torjuvan liikkeen. Niin, sanoi Baltasar vilkkaasti ja pani kätensä hänen suulleen, tarvitsethan sinä myötäjäiset. Jos tahdot minut mieheksesi, lisäsi Cornelius. Christiane ei vastannut mitään, katsoi vain kostein silmin jaloa tiedemiestä, joka oli antanut hänelle takaisin kunnia. Ja hengen ja minä, joka olin läsnä, voin vakuuttaa teille, että se katse ei merkinnyt kieltävää vastausta. Koko tarinan ajan musta helmi vie meidät tunteiden, jännityksen ja intohimon pyörteisiin. Sardoun taitava kerronta ja syvällinen hahmokirjo tekevät tästä teoksesta unohtumattoman kokemuksen. Loppuratkaisu tuo mukanaan yllättäviä käänteitä ja herättää pohdintaa siitä, miten valinnat vaikuttavat elämäämme. Kiitos, että kuuntelit ja toivottavasti nautit tästä klassikosta.